Vaikka Ella oli surullinen, oli hänen mielensä tyyni. Hän alistui siihen, että seikkailu prinssin juhlissa tulisi säilymään vain kauniina muistona hänen mielessään, aivan kuin isä ja äitikin ja koko kultainen lapsuus. Se mahtuu! Valitan. Kuningatar lali lali rakastava. Kuningasta lali lali ainoataan. No niin, tehtävämme on lopussa. Tästä se kaikki vasta alkaa. Oikein, rouva. Kuningas on lali lali uskollisin. Kuningatar lali lali rakastava. Kuningasta. Lali lali lauluusi tuo. Murhe pois vielä lilla. Kuuletteko, herttua? Eiköhän lähdetä. Hetki pieni. Rouva, mahtaako jossain vielä olla neito? Ei. Osaako kissanne laulaa? Oi! Eiköhän tämä näytelmä jo riitä. Mennään jo. Niin, mutta hän valehtelee. Roskaa. Luotan rouvaan. Mennään. Suurherttua! Majesteetti. Kaunista laulua. Taidapa kuunnella sitä hetken. Yläisyys, en todellakaan. Kapteeni, ottakaa selvää, kuka siellä laulaa. Oikein mielelläni, majesteetti. Kuningastaan lali lali ainoataan. Siinä! Näettehän, minä sanoin, että tämä on aivan turhaa. Se nähdään pian. Neiti. Teitä pyydetään ystävällisesti esittäytymään kuninkaalle. Kiellän sen ehdottomasti. Ja minä kiellän teitä kieltämästä. Kuka te olette määräämään minua? Keisarinna? Pyhimys? Jumalatar? Hänen äitinsä. Sitä et ole. Etkä tule koskaan olemaan. Tulkaahan. Muista asemasi, pikkusaasta.